No niin, Ville. Täällä oot niin sanotusti huoltomiehen roolissa. Joo, ei tän nyt pääs kisaamaan, niin täytyy jotenkin virittää teidän Mikollakin matka lyhyen. Oli vissiin tällaista pientä viime hetken säätöä taas havaittavissa, että Joo. mitäs siellä on takapakka näköjään aika levällään. Ja No nää kohosen vehkeet tällä siitä. siellä vähän ja pientä vähän juomua näyttäisi pientä. olevaa. Että Joo, no joo. No, käytön jälki. tässä pystyy nyt kostaa sen viimevuotisen. Mikko ja takapyörä veti meikän takakiekon soikeeksi. Voisi olla, ettei tääkäs toisi hirveästi. Se voi olla joo. Vähän pahoin pelkään, mutta onneksi on ammattimies asialla, niin hyvä siitä tulee. Näin on. Joo, huomenna lähdetään kohti Lostia ja alla taas autoarita Pro Ace tai joku vastaava Toyota. Terve vaan. Moro moro. Moi. Matka kohti Lostin Kainuuta on alkanut. Täällä 3/4 korpimiehistä on yhdessä kyydissä ja Kervinen tulee sitten vähän myöhemmin perässä. Kuvaa kuntoisemmat ajaa pyörällä pelipaikoille. Näinhän se on. Näinhän se on. Mut hei, tänään ollaan liikenteessä hienolla Pro-asella taas vaihteeksi. Kiitoksia vaan Saimaa autoarita. Tällä on hyvä mennä ja turvallista kohteeseen. Pyörät saatiin hienosti sisälle. Kiitos. Joo, kyllä kelpaa. Kiitoksia. Palataan ja nähdään kisa paikalla. Sitä ollaan leirissä. On teltat laitettu pystyyn. Heikki, mille tuntuu? Märältä. Joo, oikein kunnon myräkän tuossa teki, mutta päätettiin tänään pystyttää noin teltat, niin päässään sitten huomenna keskittyä olennaiseen. Juha siellä vetää viimeisen kiire. Sitä ollaan Juha menossa kisapaikalla. Joo, jonnekin tuonne. Joo. Siellä kives vaara näyttäisi olevan. Ja sehän on todellista se vaara. Ja täällä tota vettäkin tulee jonkun verran. Mitäs Heikki? Miten nukuu? Minä näyttyy viime vuonna. Noin. Pikku vesisateessa. Kyllä. Ei siinä, Jani tulee tuolla peräsautossa ja me lähdetään kuuntelemaan mitä on joukkueen tuolta kilpailujohtajalla sanottava meille. Siinä on kaksi uljasta soturia ja täällä sit kaksi vähemmän uljasta. Pyörät kesti hyvin, mutta miehillä vähän, varsinkin allekirjoittaneella rupesi jalka painaa, mutta onneksi on tollainen julma Heikki mukana, mikä auttaa niin myötä kuin vastamäessä. Heikki meidät veti ihan ok suoritukseen. Päästiin Malosa aikaa maaliin. Tällaista ei ole ennen tapahtunut. Nyt lähdetään syömään ja odotellaan milloin se meidän toinen tiimi, Juha ja Jani, tulee maaliin. Näihin kuviin, näihin tunteihin. Niin ja tuli hyvä keli. Perinteiset Lostin Kainuun jälkeiset jälkipyyt. Näin. Nyt on korpimiesten ympyrä sulkeutunut. Seikkailu Lostin Kainuun 2019 on saatu päätökseen ja kiitokset vielä kerran Saimaa Autoaritalle tämänkin reissun tukemisesta. Pro Ace kulki hyvin ja matka taittui joutuisasti. Mutta palataan asiaan ja seikkaillaan vähän lisää.